Nyt olemme Kukkulan koirakeskuksessa ja täällä on alkamassa nyt sunnuntai-aamuna tällainen koirien triatlon kilpailu. Ja tämä triatlon kilpailu pitää sisällään esimerkiksi koirien kiihdytyskilpailun. Nämä koirien omistajat eivät vielä tiedä sitä, että myöskin heidän juoksunsa tässä on oleellista. Sen lisäksi tässä on nakin syöntikisa, se on ihan selkeästi nopeuskilpailu. Ja kolmantena meillä on sitten tässä tämmöinen houkutusten highway, eli tuonne metsän rajaan, jotakuinkin tuonne. Pistetään kaiken näköisiä kivoja herkkuansoja ja omistajan on sitten saatava koira luoksensa ASAP. Eli tällaista on tänään ja hetken päästä tiedossa. Ja tässä on kurssin dogpick-kouluttaja. Ja apuohjaaja suku. Ja täällä nyt sitten alkaa nämä radat, tuolla on houkutuksia. Tässä on siis houkutusten highway, ei saisi jäädä tuonne. Siellä on kaikkea ihanaa ja kivaa. Ihanaa ja kivaa. Oi, se oli hienosti suoriuduttu. Tämä on varsin mielenkiintoista. Ai että mitä ihania täällä on näissä kupeissa. Mä kyllä syön nää kaikki. Otan tuonkin. Tuoltakin on. Aika. Noniin. Noin, sieltä tultiin. Into, tänne. Nyt. Hei. Poika. Näin laitetaan uudet napit tuonne kippoihin. Annetaan houkutuksille mahdollisuus. Paljon sillä masilla oli ikää? 13-vuotias vanha pappa tulee nyt. Aika alkaa siihen. Joo, ja loppuu siihen, kun koira ylittää maalle. No niin. Tule, paatso! Ai, mitä herkkua! Mä jäin nyt tähän syömään. Ei se kuule mitään. Se kuulo mennyt. Olisiko täällä lisää jotain hyvää? Tuossa, oi, mikä herkku! Oi, oota vähän emäntä, mä tuun ihan kohta, kun mä syön ensin nää kaikki muut jutut täältä. Tonne jäi vielä jotain hyvää. Ai että, ihana paikka tämä Kunkkulan koirakeskus. Täältä saa tälleen niin vapaasti syö kipoista. Herkullista! Tähän mennessä vielä yksikään koira ei ole pystynyt läpäisemään tätä. Kyllä on hyvää. Ai ai. No ei tässä nyt mitään kiirettä. Otetaan nämä kaikki. Oho. Tässä on sitten lähdössä nakinsyöntikilpailu ja siis nopein suoritus voittaa.
Ja tällä kaverilla ei nyt oikeastaan ole ilmeisesti niin nälkäkään, mutta kyllähän mä, ei, pitäisikö tää nyt syödä kuitenkin. Oi, vieläkö täältä löytyy? No, nykästääs tämäkin tästä. Vielä löytyis. Ai niin, se yksi kuppi. Tarkistetaan vielä kaikki kipot. Jäikö varmasti? Noin, vielä tuosta. Ja noin, maaliviivan ylitse. Ja siitä ensimmäinen kippo. Oi, oi, tämähän onkin kiva rata. Nyt on herkullinen rata. Ja siitä. Ja tuosta vielä tuo kippo. Ja noin. Ja sieltä lähtee suoritus. Ja aika nopeasti menee tämä. Nyt ollaan vauhdissa. Ihan mieletön vauhti päällä. Ja sitten ja noin. Täällä on tunnelma varsin koiramainen. Väkeä riittää. Ääntäkin riittää. Ja tunnelma on tosi kiva. Letkeä. Ja koirilla tuntuu olevan varsin hauskaa. Tässä nyt sitten odotellaan kimpassa, että saataisiko me tuolta noita palkintojakin kerättyä. Siellä ne on. Ja täällä kun Hartolassa ollaan, niin näissä triathlonkisoissa on sitten kuninkaallinen teema. Ja täällä valitaan sitten kisojen jälkeen. Oletan, että koko tämän leirin kuninkaalliset koirat. Ja eikä täällä ole todellakaan palkinnoissakaan säästelty. Niitä riittää. Ja jokaisen lajin kouluttajat ovat valinneet myöskin tänne diplomin saajat. Ja he saapuvat nyt tuonne valokuvattavaksi. Millä perusteella diplomit saadaan? Jokainen kouluttaja sai itse valita, että millä perusteella haluaa antaa. Ja sitten kertoivat myös perusteet ennen kuin kertoi, että kuka saa diplomin. Eli tsemppauksesta kyse? Joo, voi olla tsemppauksestakin tai hyvästä suorituksesta tai hyvästä yrityksestä. Nakin syöntikilpailun voittajat saapuvat paikalle. Kiihdytyskisan voittaja. Anna ja Mörri saapuvat paikalle. Houkutusten highway. Kelmi ja Heidi tästä vierestä lähtivät nyt sitten. Ja triathlonin kokonaiskilpailu, kolmas palkinto. Ja Jaana ja Konstana pasivat kakkostilan. Ja triathlonin voittajat Mirka ja Jalli. Tämä oli tosi haastavaa miettiä, että miten mä ajattelin
poika. Kuningas oli jo poistumassa paikalta, mutta kyllähän nyt valtikka ja kruunu täytyy käydä noutamassa. Lapinkoira Aksu saapuu. Näin, tässä alkaa olla tämä leiri. Ja tämmöisten kavereiden kanssa täällä on sitten väki viikonloppua viettänyt. 50 ihmistä ainakin paikalla ja vähintäänkin saman verran koiria. Kiitos! Tule vaan! Noin! Hyvää törmää!